Moi, eli mä tulin just koulusta ja nyt mä aion kuvata MSP-videoa, kuten jo nyt huomasitte. Ja joo, ei saa muistaa minua. Joo, siis mä kuvan tämmöistä videoa ja ups. Mä tulin just muuten koulusta, mä kävin suihkus koulussa siis, koska meillä on liikuntaa, niin piti käydä suihkussa ja siis mitä ihmettä mä höpötän. Kuvaan. Muuten nyt tehtäisiin ehkä se piilokamera, koska sitä oli oikeasti pyydetty Vapissa ja Tubessa, mun toisella kanavalla ja kaikkea. Vaikka nyt tolleen vaikka. Ja tehtäisikö se piilokamera nyt, et niinku, mut hetkonen niinku. Oi, yes, woohoo! Yes, tää tyyppi on paikalla. Ei! Kun siis toi poika tossa. Mut. Eli siis mä kirjoitan sille niinku tälleen, hetkonen mä keksin jo, koska kukaan kaveri ei kyllä niinku sano mulle, että mitä mun pitää kirjoittaa, mut. Toivottavasti se ei nyt oikein suutu, koska niin. No monethan on tehnyt tämän piilokameran, että mä en sit matki ketään. Kohta on kyllä aika, koska mä en. Haloo. Okei, mä toivon, että toi ei siis tarkoittanut oikeesti.
Mut, niin seuraava uhri. Tää on joku, joka uskoo, niin kuin esim. Tää. Mä en tiedä uskoako tää, mut fail. Miksi juorui? No en kuule haista, Topi. Mä keksin ton ihan vaan, että miksi juoroilu. Musta koska mun yksi oikea kaveri juoroilee musta oikeesti koko ajan. Ei kun en mä nähty. Joo, sori. Et oo juoroillut. Mitä? Oi vitsi. Eiku piilokameraa. Ja jos sekään ei sano moi, niin näitä ihmisiä vaivaa kyllä joku. Ei kai se vaan estänyt mua, ei. No niin, seuraava uhri. Tää. Tässä on tullut uhriksi. Miksi juoruilit musta? Tiesin, ettei suhun voi luottaa. Okei, koska me ei olla juteltu ennen, niin mä en ehkä voi sanoa, että tiesin, että suhun ei voi luottaa. Löytäks me vaikka tälleen. Mua vähän ärsyttää, kun jotkut ihmiset on silleen, että mitä en juoruilu se saa. Ne alkaa siihen oikeesti itkeä tai niinku sit ne niinku suuttuu ja estää tai lopettaa kaveruuden tai jotain. Satnaa sullekin. Eli se on vähän. Jos toi ei vastaa, niin eihän se nyt haittaa, mut olisiko mä tällä, kun tää on siis semmonen herkkä. Eiku ei oo. Ei oo herkkä. Mut meinasin sanoa, että on herkkä, mutta ei se varmaan oo. Jos se on, niin okei. Koska mä en kyllä tiedä, onko tää herkkä vai ei, mutta tää on kyllä tosi kiva. Jos tää on siis se, jonka kanssa mä oon jutellut. Mä en oo varma, onko tää se. Mut kuitenkin. Miksi juoruilit musta? Oota, nyt pitää laittaa mun tyttikselle. Et miksi juoruilit musta? Koska se on kyllä juoruilu joskus, mutta ei siellä niinku sellaisia pahoja juttui. Juoruilu. Tän siis kyllä mä niinku. Toi kirjoittaa. Eikö siis toi kirjoittaa nyt, ei tää.
Angel-tyttö on mun hyvä kaveri, että niinku, mut se on niinku vaan tavallaan poistettu, että niinku, mä en välitä. Tai jos ei, niin okei. Et oo mitään teen piilokamera. Toivottavasti se ei poistanutkaan muista, koska toihan oli vaan pelkkä pila. Ai niin, tääkin alkaa ihan kohta rakentaa mulle, jos mä nyt sano sille totuuden. Oi ei. Mitä mennä kattoo täällä. Kiis. Joo, ei poistanutkaan muista. Se lähti pois paikalta. Ei! Ei! No! Tiedät kyllä hyvin. Älä. Kakka. Hyvin. Tie. Muista tätä sanaa, että miten sitä katsotaan, jos ei muista. Eiku siis, no. Ja sama. Mä kirjoitan tän valmiiksi. Miksi mä kirjoitan koko ajan juoruilli? Tubeen. Tällaista piilokameraa. Otetaan vastausta. Jos ei nyt vastaa kohta, niin mä lähetän tän ihan vaan. Ei vastannut, joten mä laitan. Siis oikeesti, miksi mulla on niin vähän Star Consei? Okei, seuraava uhri. Tää. Mä ootinkin tämmöstä tyyppiä. Laitetaan näille. Tää videoaika loppuu ihan minuutin päästä, joten tänne tulee vielä osa 2 tätä piilokameraa. Okei, laitetaan nyt vaikka isolla. Kuka vastaa ensin? Oh my god, mun videoaika loppuu ihan kohta. Tää voi kuvata vaan 15 minuuttia. Se loppuu nyt! Ihan kohta. 5 sekunnin päästä. Nyt kohta tulee osa 2. Moikka!